Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on triangeli. Ja triangelin soittamisessa tarvittaa sen metallitikun, millä sitä sitten lyödään. Yleisin virhe triangelin soittamisessa on, että naru on tällä lailla pitkänä, niin että jos mä nyt lyön tätä triangelia, niin se alkaa pyörimään sitten hurjaa vauhtia. Triangelia pystyy soittamaan ihan ilman naruakin, niin että se on tässä etusormen päällä. Ja sit voi ottaa kiinni, niin kuuluu vähän erilainen ääni. Ja jos sä käytät tämmöstä narua, niin kannattaa laittaa käsi täältä läpi ja etusormella ja peukalolla pidät sitä kiinni ja pidät sen aika tässä lähellä tällä lailla. Ja toiset sormet on täällä valmiina sammuttamassa triangelia silloin kun tarvii. Tuomaksen musanurkkaa.